Morjens, morjens! Tänään pelataan paljon pyydettyä perse edellä puuhun. Ei ehkä ole kyllä kaikista paras tapa mennä puuhun, mutta ei muuta kuin aloitetaan. Käydään tsekkaamassa mitä tehdään. Eli kiipeä puuhun. Kyllä, kiipeä ylemmäs, no tietenkin. Kiipeä vieläkin ylemmäs, kyllä. Kyllä. No putosin sieltä sitten päälle, niin perkule. Aloitapa alusta, ihan alusta. Noniin. Kokeillaanpa. Ei kiivetä puuhun. Nössä! Klikkaa puita, se sanoo tosta noin. Klikkataan tätä. Häh? What? En mä ymmärrä mitään. Voititko? Onko nyt voitto? Voitto täällä näin. Hurra! Yes! Kokeillaan painaa tätä. Aa, niin lähellä on! Niin lähellä! Jaa, mä en voittanut! Tää oli ihan trollia vaan. Ei hyvänen aika sentään. Okei, se ei ollut hyvä juttu ollenkaan. Eli aloitetaan tästä näin. Ja kiivetään puuhun. Kyllä, kiipeä vieläkin lyömmäs, kyllä. Ei kiivetä ylemmäs. Nössö! No vitsi nössöilijä, vitsi. Tännekö mun pitää nyt painaa? Kyllä rakastella tuon puun kanssa. En minä halua sellaisia tehdä, ei todellakaan halua rakastella. Älä nyt viitti hei, nyt jotain järkeä tähän hommaan. Emme haluta. Nössö! Mitä eikä, en voi nössö, en ole. No kyllä haluan. Yes, mä voitin! Yes! Muistakaa kaikki halja puita. On ihan sekasin koko peli. Ei oo mitään järkeä tässä. Mut käytiin sitten vähän puun kanssa ja halittiin sitä oikein kunnolla siinä samalla.